Terve taas kaikille. Se on MV352. Täällä pelaillaan tällaista uutta uutta peliä. Latasin just joskus, en tiedä. Mikäs toi? Toi on yksi kenttä, mut kun se vähän lagailee, mä lähden pois ja tuun takas. Tässä näkyy mun kaikki, mulla on GTA 5. Sitten mulla on vähän muitakin pelejä kuin Routopia. Ja tää on nimittäin hyvä peli. Mulla on toi. Ja sitten ei muuta. Täältä näkyy mun kaikki lohikäärmeet. Tai dragonit. Tässä on mun... Tuossa näkyy mun Xili, Spikey, Hansel. Sitten täällä näkyy mun Kakkapykäle, Scooter, Nakki, Pontso. Sitten täällä on Louch, Xili, Coco, Scooter, Donny. Täällä on Fifi, Faffy, Skipper. Ja siinä on näköjään mun... täällä on vielä yksi. Emery. Onko täällä? Wallace. No tekin ihan hyvin voitte vaikka lataa tämän pelin. Suosittelen, että tämä on mun yksi parhaimmista peleistä. Ehkä. En tiedä. Tää. Ja täällä kestää 12 tuntia, että tulee 1500 ruokaa. Täällä taas 57. 75. Onks täällä muita? Tuolla. 75. Aha, ei ole tarpeeksi kultaa. No. Sitten tuo. Kun ei ole tarpeeksi kultaa. Sitten on vielä tämän ja sitten on tuo taas. No, sitten jäi noin vähän kultaa. Miksi tää nyt oikeasti lagailee näin paljon? Katsotaan se uusiksi. Tämä on mun aika hyvä. Tää. Ja kommentoikaa, jos te haluatte uusien pelien pariin, että mä pelaisin niitä. Ne sopii mulle ihan hyvin ja ehdottomasti muistakaa subscribea, eli tilaa tää kanava ja se ois moi!